Okei, moro taas ja tervetuloa tämmöisen vähän niinku, sanotaanko tämä nyt videologipohjainen ajatusten kerronta hetki nyt taas teidän kanssanne. Mulla nyt on pari kertaa niinku tullut just tätä näitä, että Insta on niinku puhunut, että hei, kokeile sitä peliä, kokeile sitä. Josta, mä arvostan sitä todella, että te niinku annatte mulle mahdollisuuden sitä, että hei, niinku, kokeile tätä peliä, että me haluttais nähdä sitä, mutta osa niistä peleistä esimerkiksi on ollut juuri Early Access-pelejä, jota Steam myypi. Niin mulla on oma näkemykseni ja pelkoni tästä Early Access-pelikulttuurista, mikä nyt on kasvanut, kun saakeli raketti lentäs kuuhun. Ihan yllättävän paljon enemmän ja enemmän pelejä vaan tulee enemmän siihen Early Access-juttuun ja vielä sitäkin enemmän vaan Steamin Greenlightista tulee läpi pelejä niin kuin aivan järjetöntä tahtia, mitä ei ole aikaisemmin niin kuin tämmösiä ollut. Ja mä haluaisin nyt kertoa mun omat ajatukset tästä Early Accessista, mitä mä ajattelin. No ensinnäkin, onko se, lähetäs, mitä mä näen niin kuin Early Access-peleissä onko on se, että onko se maksullinen beta? Ensinnäkin, mitä mä näen, että se on maksullinen beta, että kyllä, peli on niinku sinänsä, peli ei ole valmis. Peliä myydään silti sulle about retail-hinta, ja ne, jotka ei tiedä, mikä retail-sana on. Retail tarkoittaa sitä, että jos sä ostat pelin vaikka esimerkiksi GameStopista, sä otat sen, niin se on se retail-hinta. Eli se on se fyysinen hinta, mitä peliä myydään sulle fyysisenä. Niin he myyvät sitä sua niinku täyteen hintaan. Ja se on keskineräinen peli, eli silloin se on beta. Parhaimmillaan ne kutsuu sitä alfaksi Steamin Greenlight, ei Greenlight, se on Early Access niin kuin tässä programmissa, mitä ne nyt Steam tekee. Niin onko se maksullinen beta vai ei? Se minulle ainakin näyttää siltä maksulliselle betalle. Ensinnäkin, jos haluatte nähdä ennen kuin mä jatkan, niin tarkemman kuvauksen tästä, että mitä Early Access on ja vähän tarkemmat niin kuin mielipiteet asioita, niin käykää katsomassa Total Biscuitin video Discussion on Early Access. Total Biscuit kertoo tosi hyvin tästä aiheesta, että mitä Early Access, hän käy vähän läpi tarkemmin tätä, että mikä Early Access on, mitkä on principalit siinä ja kaikkea muutakin, että mitä hän itse ajattelee siitä ja esittää tosi hyviä kysymyksiä. Entisaikaan ainakin, jos lasketaan nyt tätä aikaa, milloinka pelit yleensä kun eivät ole vielä tulleet, niin silloin oli silloin kun kysyttiin ihmisiä esimerkiksi juurikin testaamaan pelejä, niin pelit yleensä oli siinä vaiheessa, että ne oli ilmaista kokeilua. Esimerkiksi mä muistan aina, kun osti esimerkiksi vaikka PlayStation 1, jos osti peliin, tai niinku muutenkin sä ostit joku peli jostakin, tai tilaat joku pelilehen, niin sä sait joku demo-diski, jossa oli niinku täynnä demoja peleistä, jotka oli tulossa. Ja ne oli ilmaisia, ne tuli yleensä ostoksien merkeissä, tai joskus jopa myös täysin ilmaiseksi, että ne tuli niinku silleen, että sä, okei, no siis ne tuli kaikkien pelin mukaan, mitä sä ostit, mutta ne demot itsessään oli ilmaisia. Sä pystyt kokeilemaan ja katsomaan peliä, että kokee, että ui vitsi, että olisiko tää ollut kivaa, ja sitten sä huomaatkin, että okei, tää ei oo ehkä semmonen, mitä mä olisin halunnut, mitä mä luulin, niin sit sä niinku voit olla ostamatta sitä peliä, sä voit liikkua eteenpäin sun elämässä, että sun ei tarvi miettiä, että olisiko tää peli semmonen vai ei. Ja sitten sekin, että kun se on maksullinen NS-beta, se peli on niinku kehityksessä vielä, niin mikä järki on maksatuttaa ihmisillä siitä, että he kokeilevat sinun peliäsi, ja ylipäätänsä sitten myös siitä pääsee eteenpäin asiasta tästä maksullisesta betassa se, että mikä sun luottamus on niihin kehittäjiin, että ne tekee sen peliin ja kertoo sulle kaikkia ne uudistukset, mitä ne lupaavat, niin mikä on se asia, mikä pistää sun luottamaan niihin tekijöihin. Meillä ei minun tietääkseni ole minkäänlaista niin kuin luottamusarvoa heitä kohtaan. He ovat kehittäjiä, he ovat yhtiöitä, he ovat ehkä yksittäisiä henkilöitä, mutta he pyörittävät NS-bisnestä. He aloittavat omaa bisnestään tekemällä peliä, tai jopa ensimmäisen pelin tai vastaava. Niin meillä ei ole minkäänlaista luottamustasoa. Yleensä näiden niin kuin Early Access-pelien tekijät on tämmöisiä vähän pienempiä yhtiöitä, jotka niin kuin, tai niin kuin indie-pelejä yleensä ovat nämä Early Access-pelit. Koska he antaa heille mahdollisuuden niin kun, saada rahaa periaatteessa siitä, että he saavat jatkettua sitä pelin kehitystä.
Mutta taas toisaalta, mikä luottamus meillä on, että he tekevät sen pelin loppuun? Mikä kertoo meille sen, että miten me voi luottaa siihen tyyppiin, joka tekee sitä tekemään muutokset, mitä hän lupaa? Ja siitä taas päästään ensinnäkin siihen, että mikä tarve on jatkaa kehittäjillä, jos raha on jo saatu. Koska mitä mä näkisin esimerkiksi, jos mä olisin tosi kylmä yrityksen johtaja, jota maailma on pullollaan, siis koko maailma pyörii rahaa ympärillä ja vastaava, niin jos mä näkisin jonkun peli, jonka mä niinku myisin periaatteessa betana, tai niinku keskeneräisenä early accessi, ja sitä myytäisi jotain niinku monta tuhatta, satoja tuhansia, jopa miljoona kappaletta, niin mikä mulla olisi niinku periaatteessa, moni voi sokaistua siinä vaiheessa sille rahan määrälle, että hetkinen, mä pääsin tästä, tää peli oli vielä edes valmis, mutta mä sain myytyä sitä jo apaa, vai sanotaan, että 100 000 kappaletta. Mä sain siitä, jos se peli esimerkiksi maksaa 10 early accessissa. Hän olisi kerryttänyt siitä 100 000 niin kuin, rahaa, ihan niinku, siis kuivaa rahaa, niinku saanut siitä, että hän on kehittänyt keskeneräisen pelin. Ja jos hän näkisi niin kuin, ne luvut, ja hän on varmaan nähnytkin, mikä estää häntä olemassa silleen, että tuo peli on valmis, mutta tämä peli on valmis, mutta ihmiset eivät tykkää ostaa sitä, ja he kehuvat sitä vielä kaiken lisäksi, niin entä jos mä vaan lopetan sen ja otan rahan ja lähden vaikka Bahamutin saarille ja niinku uimaan siinä rahassa, mitä mä oon saanut. Esimerkiksi ottako tähän esimerkin DayZ. DayZ on myynyt yli 1 000 000 kappaletta ja tuo luku oli reportoitu tammikuussa. Ja jos miettii rahana, se nyt maksaa nykyään 23,99 €, mutta jos niin kun pyöristetään hintoja, niin se on yhteensä about 20 miljoonaa €. Niin mikä siinä niin kun, mikä johdattaa niitä tekijöitä tekemään se peli loppuun, koska sä oot saanut jo niin kun omaisuuden tuolla keskeneräisellä tekosella. Sä voit vaan jättää siihen ja olla silleen, okei, okay, that's it. Niin kun, mä tienasin jo oma... on niinku omaisuuden sille, että mä en niinku periaatteessa tein keskeneräisen tuotteen. Se on ihan sama kuin... Ja me ei yleensä edes kritisoida siitä meitä. Ja Early Access-pelit pääsee liian helposti irti tästä troopista, he pääsevät liian helposti pois tästä ideasta, että esimerkiksi Early Access-pelejä ei voi arvioida. Niitä ei voi arvioida, koska jos mä arvioin jonkun pelin, tai ei siis en minä, mutta joku muu arvioi jonkun pelin, niin se... Arvio voi olla vähän vanhentunut seuraavalle viikolla jo, koska jos niitä päivityksiä tulee tarpeeksi nopeasti, ja he ovat kuulleet nämä samat esit, mistä sä oot niinku valittanut, niin he voivat patchata ne pois, ja niinku sit sun argumentti on invalidi toisin sanoen, että se argumentti ei ole enää käypä siinä mielessä, koska ne on jo ne ongelmat korjattu. Niin esimerkiksi kaikki nämä, jotka kutsuu sitä arvosteluiksi, jotka arvostelee esimerkiksi Day siitä, niin ei se auta, että sä länttäät sen saakelin alfa- tai beta-nimeen siihen perään, että tää on alfa- beta-arviointi. Se ei auta sitä. Arviointisana, eli review, on niinku about yksi suurimpia niinku hakuasioita, mitä pelimaailmassa tapahtuu niinku Googlen kautta ja vastaava, koska jos asiakkaat haluaa löytää tietoa peleistä, he yleensä kirjoittavat pelin nimen plus review-sanan, koska he haluavat löytää reviewit, yleensä jos arvostelut on sellaisia asioita, mistä sä saat yleiskäsitteen siitä, miten peli toimii ja millä lailla niinku muutenkin miten ylipäätään peli toimii, miten se pelaattavuus on, ja yleensä löydät sen saakelin numeron sieltä, että toi on 86, niin tota, sitä ei vaan saa tehdä. Okei, jos sä kirjoitat esimerkiksi DayZ:stäkin arvostelun, ja sä kutsut sitä arvosteluksi, sä saat todennäköisesti enemmän katsojia sille, koska hei, tästä on tehty arviointi, vaikka mä oon vasta alfa-beta-vaiheessa. Okei, saat niitä, mutta sun arvostelupointit häviää tosi nopeasti, kun he korjaavat ne ongelmat todennäköisesti, mitä sä oot sanonut. Joten sekin asia, että miksi niin kun ei pidä arvostella näitä pelejä, on täysin väärin. Voit sä antaa omat niin kun yleiskuvaukset siitä, mitä sä tykkäät siitä, mutta sä et voi ikinä lähteä arvostelemaan sitä niitä pointteja, mikä on niin kun
virheitä periaatteessa, koska okei, okay, siis he haluavat näitä pelinkehittäjiltä, niin kuin nämä pelinkehittäjät haluaa saada niin kuin palautetta, ja YouTube-videot on tosi iso juttu indie-pelien kehittäjille saada sitä tietoa. He katsovat jonkun Let's Play, tai katsovat jonkun arvostelun tai first impressionin siitä, että hei, tää sanoo näistä ongelmista, me voidaan korjata ne. Niin sitten taas niin kuin, se video lakkaa olemasta käypä, se on jo vanhentunut, se on vanhentunutta tietoa, ja se määrä, mitä internetissä pyörii tietoa, niin se polkastaan alas tosi nopeasti, että sun periaatteessa se on siinä, sun tieto on, se joudut tekemään periaatteessa uudestaan koko asian, koska joudut päivittämään sun tietoa koko ajan siitä. Ja sanotteko tähän nyt esimerkki yhdestä pelistä, joka oli Early Accessissa jo jonkun aikaa, tää on Town nimeltään, en tiedä onko joku teistä ostanut sen, eli Town niinku kylä englanniksi. Niin se myi yli 200 000 kappaletta. Se oli Early Accessissa aika pitkään jo. Ja sitten kehittäjät yhdessä vaiheessa kertoivat, että he lopetti pelin kehityksen. Koska he käyttävät nämä saadut resurssit ja rahat, mitä he saavat Townsin myydeistä, siirtääkseen eteenpäin. Okei, se on hyvä heidän niinku kehittäjätiimiä nämä yrityksen kanssa, että he pääsevät eteenpäin, he pääsevät tekemään uusia asioita. Mutta tää taas niinku, tää on tosi huono esimerkki tästä Early Accessista. He myivät keskeneräistä peliä, he jatkoivat sen kehitystä, sitten näkivät luvut, tai todennäköisesti näkivät luvut, vaan sille heimessä voi tällä rahalla tehdä jotain muuta, niin me lopetetaan sen tekeminen. Siinä on se esimerkki, miksi meillä ei voi olla esimerkiksi luottamusta näihin kehittäjiin, että miksi he voisivat tehdä sen pelin loppuun, koska he ovat saaneet jo sen rahat niistä. Siis tää on sen takia mun gripe näitten Early Access-pelien kanssa, koska mä en luota näihin kehittäjiin. Se voi kuulostaa vähän siltä, että ootpas sinä kusipää, kun sä et luota, mutta mulla ei ole mitään syytä olla luottanut, koska se luottamus, sitä ei ole kerrytetty, he ovat ekaa kertaa lähtemässä tähän kehitykseen ja bisnekseen. Ja esimerkiksi EA:ta ja DICEa arvioitiin Battlefield 4:n, kun he myivät, totta kai, he julkaisivat pelin niin kuin NS-kokonaisuutena, täydellisenä versiona. Mutta Battlefield 4 oli ihan kauhean buginen silloin, kun se tuli. Niin sitten sitä kehuttiin ihan yli niin kuin kaikki kehu 8, 9, 10, paras peli ikinä, bla bla bla. Niin mutta kun he eivät käsittele, ehkä yhdessä lauseessa oli silleen, että okei, tässä on pieniä bugeja. Niin kun se peli oli joillekin jopa niin kuin täysin pelaamaton. Sitä ei voitu pelata. Sitä niin kuin, ja se oli periaatteessa sitä, tätä nykyaikakin, lisätään tähän keskusteluun vielä mukaan se, että nykyajalla on niin helppo päästä irti siitä, että jos peli on niinku esimerkiksi keskeneräinen tai se ei toimi kunnolla, niin sä voit vaan sanoa kehittäjänä, mä patchoin sen myöhemmin. Jos sä teit huonon pelin esimerkiksi just sanotaanko niinku Nintendo 64 GameCuben aikoihin, sä et patchannyt sitä, sulla ei ollut mahdollisuutta siihen. Jos sä teit paskan peli, se oli paska, ja ihmiset kertoi siitä, ja sit sä olit silleen, että okei, no sit mä tein paskan peli. Ja ne tajus sen, he eivät voineet käyttää esiin niinku he eivät voineet käyttää niinku syynä sille, että peli on huono, että mä patchaan sen myöhemmin. Nykyään kaikki pääsee sillä irti. Niinku Battlefield 4:nkin nykyään, se on pelattava peli ja mä tykkään tosi paljon pelata Battlefield 4:ta, että älkää käsittekö sitä väärin. Mutta se alku, miten se tuli periaatteessa samalla idealla kuin Early Access. Se tuli periaatteessa myytiin kokonaisuutena ja sitten se oli täysin buginen paska. Mutta he vaan olivat silleen, päätsätään myöhemmin ja nyt se on niinku pelattava peli. Ja nyt periaatteessa se on vasta siinä vaiheessa, kun sitä olisi pitänyt myydä alun perin niinku täys. Se ei ole, vähemmän on bugeja huomattavasti ja pyörii paremmin kaikilla alustoilla ja ei ole mitään nettiongelmia, niin nyt se vasta alkaa olemaan siinä vaiheessa, että sitä voitaisiin myydä. Niin kuin ihan, jota niin kuin me, okei, se tää ehkä myös on taas minä, mutta niin kuin mä ootan pelin kehittäjiltä sitä, että he antavat mulle niin kuin, kun he myyvät peliä esimerkiksi kaapahyllyä, mä näen sen niin kuin sen diskin sieltä tai sen, mä näen sen kotelon siellä hyllyssä. Ja mä oletan, että he ymmärtävät sen, että kun mä meen, katon ja ehkä myös ostan sen pelin, niin he ymmärtävät sen, että mä ootan siltä täyskokoista versiota siitä pelistä, enkä mitään bugista helvettiä, joka ei toimi hädintuskin. Tai mun pitää twiikkailla mun omia asetuksia sillä, että se peli toimis kunnolla. Niin mä ootan sitä näitä. Mutta nykyään niin kuin esimerkiksi nämä nuoret, jotka vasta niin kuin aloittaa pelaamisen tässä niinku vaiheessa, niin heidän taas
käsityksessä tästä pelijutuista on, että no, kaikki pelit, jotka tulee ulos, on bugisia. Niinku, mua ärsyttää, että jos ne niinku kasvavat siihen käsitykseen, että tää on sallittua. Tää ei oo sallittua. Meidän ei pitäis maksaa keskeneräisistä tuotteista. Et sä meivit ja imurikauppa ja osta imuria siinä niinku, sori, tässä ei oo letkua. Se on keskeneräinen tuote. Ja sitten ne voi olla silleen, että me lähetetään sulle myöhemmin. Mikään se, niinku, ei. Ei, tää pelimaailma menee huonompaan suuntaan vaan tämän Early Access ja näitten takia. Jos isommat yhtiöt tajuaa, että hei, mekin voitais tehdä noin, niin voi pojat, me ollaan kyllä perseellään siinä vaiheessa, koska jos he esimerkiksi jos kaikki isommat niinku yhtiöt lähtee tähän, että me pääs voidaan lähteä myymään vaikka seuraavaa Battlefield 5:sta, me myymään sitä Early Accessissa, sit ne kaikki ihmiset ostaa sitä, koska se on seuraava Battlefield, niinku ihan tonneita ja sitten ennakkotilaavat ja vastaavat, niin sitten he tajuavatkin, me ollaan saatu rahat, me siirretään nämä rahat johonkin seuraavaan, me ruvetaan tekemään Battlefield 6, me siirretään nämä rahat tekemisen siihen, että me lopetetaan tämän pelin kehittäminen tähän, että niinku, että niinku, nauttikaa tästä paskasta, mikä me ollaan niinku tarjottu teille, että se niinku, se on keskeneräinen aine ja tulee olemaan, niin mä en tiedä, tää pelimaailma alkaa mennä niinku tosi järjestävän suuntaan tän takia. Ja sen takia, miksi mä en Early Access-pelejä pahemmin halua hankkiakaan, koska mä oon tosi kriittinen niitä kohtaan. Joten tää oli nyt tämmönen minun kiva, hauska höpöttely tästä Early Accessista ja miksi mä en ylipäätään tykkää tästä Early Access-ideasta ollenkaan. Ja yritän mahdollisimman paljon välttää sitä. Mutta Turbo Dismount on yksi peli, mitä mä, ja Starbound, jota mä oon niinku tukenut Early Accessissa, osaksi senkin takia, että Starbound, niin mä tiedän, että se, vaikka se nyt esimerkiksi, sillä on tullut tasaisen näitä päivityksiä, mutta jos esimerkiksi nyt lopettavat sen kehityksen, niin se on aika lailla valmis peli jo tässä vaiheessa, niin. Ja esimerkiksi Turbo Dismount, niin no, mulla on ollut hauskaa sen pelin kanssa senkin takia, ja esimerkiksi jos he nytkin lopettavat sen kehittämisen, niin se on periaatteessa siinä, että se pyörii Steam Workshopin avulla tosi hyvin, koska Workshopissa aina uusia leveleitä tekee, hirveän moni ihminen ovat tosi hyviä siinä, niin se elää senkin kautta, ja se on niinku mekaniikat toimia vastaavaa, joten kiitoksia, jos jaksoitte kuunnella tämän loppuun asti, ja sori, jos joku ottaa tästä pahakseen. En mä oo pahoillut. Niin jos joku ottaa tästä pahakseen, niin sitten vähän ottaa, koska tää on mun mielipide ja se on siinä. Joten kiitoksia, kun olitte mukana ja nähdään taas ensi kerralla. Se on moi moi!